Miten saa strategian tulille? Kerromme tässä kolmesta keskeisestä sytykkeestä, ja moni ei muuten haluaisi, että nämä salaisuudet leviää. Aloita ajatuksen korkeudesta. Mihin maailma on menossa? Miten autamme asiakkaita? Mitä pitää tehdä, jotta saadaan parempaa kasvua? Puhkaise kupla haastamalla vallitsevia uskomuksia. Mikä ei enää toimi? Mitä tilalle? Kun ihminen aukaisee ajatuksensa digitaululle, hän ottaa ensiaskeleen strategiamatkalle. Toiseksi, liiketoimintanne merkitys asiakkaalle kannattaa kiteyttää. Se antaa inspiroivan suunnan itsellemmekin. Voit yksinkertaistaa ajattelua. Korvaa missio ja visio merkityksellä. Merkityksellinen työ on voimakas motivaattori. Hallitus osallistuu tietenkin pohtimiseen. Hyväksyy toiminnalle raamit ja niiden sisällä edetään ketterästi. Osallistumisen kautta yhteinen näkemys juurtuu mieliin ja innostus lähteä matkalle tarttuu. Tarvitaan selkeää priorisointia. Monimutkaisuutta kerääntyy firmaan niin helposti. Välillä kannattaa poistaa kaikki turha, jotta robusti ydin selkiintyy. Aseta sitten ytimen ympärille selkeät läpimurtotavoitteet ja päivitä niitä ketterästi matkalla. Asiat pitää saada tapahtumaan priorisoinnin mukaan. Käytä tavoitetauluja, joihin kaikilla pääsy. Näillä sytykkeillä saat strategian roihuun puolessa ajassa. Ota yhteyttä, kerromme lisää. Strategia tulille.